rekrytoinneissa. Niin ja sitten tässä on myös se, että jokaisella meillä on yksi ainoa niin kuin mielenterveys. Niin, varsinkin tämäkin puoli vielä sitten. Meillähän on todella isoja mielenterveyden organisaatioita, jotka ajaa niin kuin mielenterveyttä eteenpäin. Ja nyt jos henkilö jää niin kuin järjestelmän ulkopuolelle, ei saa sitä tutkintoa, ei pysty valitsemaan omaa asumismuotoaan, ei saa työpaikkaa, niin siitähän tulee aivan samalla tavalla kuin kenestä tahansa muusta henkilöstä mielenterveyskuntoon. Niin ja siihen kun lisätään vielä sitten se, että sulla on joku muu erityistarpe alla, niin se tarpeen määrähän moninkertaistuu siinä kohtaa. Ja se ei ole enää pelkästään sanotaan nyt näin niin kuin sen yksilön kannalta fataalia, vaan se rupeaa olemaan ympäristön kannaltakin fataalia jo sitten, että siihen ei vaan niin kuin yksinkertaisesti riitä enää resurssit, pelkästään se, että joo, nyt me hoidamme tämän mielenterveyspuolen sinulta kuntoon. Jos ei sulla ole pohjakunnossa siellä, niin eihän se ole vähän niin kuin ruvettaisiin hoitamaan laastarilla jotain paljon vakavampaa. Eikä ei se mene näin. Niin, tämä on juuri tämä niin kuin näkökulma, mitä olen niin kuin miettinyt, kun meillä on erilaisia järjestöjä ja yhdistyksiä Suomessa. Ja jokaisella on se oma niin kuin, kohderyhmänsä. Niin enemmän pitäisi tehdä yhteistyötä. Et siis niin kuin, kun me hoidettaisiin sitä järjestelmäkuntoon sitä alaluokilta sinne niin kuin toiselle asteelle, se riittävät tukitoimet sinne kouluun, niin kuin puhuttiin, saataisiin niin kuin yritysmaailma mukaan siis siihen, että se ei ole mikään niin kuin laupia samareista, kun tämä mikään almu antaa. Ei, aivan just tämä. Niin. Eikä tarvitse laittaa televisiomainoksia tai erityistarpeista, että meillä on nyt jo Jyrki varastotyöntekijä tässä. Aivan, juuri näin. Vaan niin kuin nähdään, että sillä myöskin viedään sitä yritystä eteenpäin. Ja silloin nämä asiat menisivät eteenpäin ja niin kuin nähtäisiin enemmän tämä yhteistyön potentiaali. Mä luulen, että tuossa on niin kuin hyvin pitkälle kanssa semmoinen ikävä puoli on se, että Suomihan on näiden yhdistyksien luvattu maa. Ja sitten niin kuin valta-asemahan on huumaava, mutta kertaa puhutaan siitä, että ihminen saa itselleen sen tietyn aseman ja tittelin vaikka, niin siitä on hirvittävän vaikea päästä eroon. Tai siis päästää irti, vaikka se nyt hyödyttäisi meitä. Tarkoitan tällä sitä, että meillä on tosiaan näitä yhdistyksiä ja järjestöjä, jotka pelaa siis omilla kentillänsä, tekevät hyvää työtä siellä, ei siinä, en kritisoi sitä, mutta lähinnä kritisoin sitä, että jos täällä niin tapahtuisi edes jonkinasteista yhdistymistä näiden järjestöjen ja liittojen kanssa, niin se viesti tuonne Arkadianmäelle olisi huomattavasti vahvempi kuin se, että se pieniä ääniä monta, niin ei se kuulu mihinkään. Me tarvitaan enemmän semmoista voimakkaampaa väliintuloa, voimakkaampaa kommunikaatiota, me tarvitaan niin vahvempaa viestintää, tarvitaan jopa niin kuin, en nyt väitä, että uhkauskiristys, lahjonta, vaan lähinnä sitä, että siellä tarvitaan vaan enemmän voimaa näiden asioiden taakse, että niin koskaan tapahtuu yhtään mitään. Muutenhan se on se, että tuolla istutaan ja kirjoitetaan lakeja sillä tavalla, kun nyt tuntuu siltä, että lakeja kirjoitetaan, että näyttävät hyvän tahtoisilta. Niissä on poikkeuksetta joku tätä takaporttia. Eli just tämä, että kun esimerkiksi sitten Kela saa käsiinsä kyseisen lain, mikä on just kirjoitettu, niin kyllä he pitää huolen siitä, että sieltä kaivetaan tasan tarkalleen se yksi piste, joka on ikään kuin väärässä kohtaa, ja käytetään hyväksi sitä. Ja sen perusteella sanotaan, että kyllä, niin nyt joo, te saatte sen tuen, mutta tätä toista tuotta te ette saa, koska me olemme täyttäneet sen lain kirjaimen jo tällä aikaisemmalla tuella. Ja tää on ihan siis yleisesti tiedossa. Näin tapahtuu, ikävä kyllä. Niin, eli silloin pitäisi niin lähteä miettimään enemmän sitä, että ketä varten sitä työtä ollaan niin tekemässä, eikä ainoastaan niin täyttämässä sitä niin lainkirjainta, lainkirjainta, joka tuntuu, että vähän kuntasektorillakin välillä unohtuu joiltakin viranhaltijoilta tämä puoli juuri. Joo, ja sitten onhan tuolla niin kliseisiä tämmöisiä tukipäätöksiä. Ja nyt
menemättä nyt enää yhtään syvemmälle, ettei henki löydy kehenkään, mutta kyllä me ollaan kuultu niin uskomattomia päätöksiä tai vaatimuksia Kelalta. Tämmöisiä tapahtumia, että on henkilö X:llä on tietty erityistarve, joka on geneettinen, joka ei todellakaan muutu miksikään. Ja tämän kyseisen henkilön vanhemmat joutuu joka vuosi lähettämään Kelalle todistuksen, että kyllä, tämä geneettinen häiriö on tällä lapsella edelleenkin, jotta he saavat sen vaaditun tuen tällä lapsella. Nämä on niinku, eihän tämä systeemihän ei ole selkeästi, no varmasti poikkeuksiakin on, mutta eihän tämä systeemihän ole rakennettu sitä tukea tarvitsevan varten, vaan päinvastoin selkeästi. Siis tämähän on ihan selkeästi byrokratiaa tehty byrokratiaa. Ja lopputulos on sitten se, että henkilö on tavallaan palvelun kohteena sen sijaan, kun on aktiivinen osallistuja. Kyllä, juuri näin. Niin omassa elämässään. Ja sitten kun hänet saa ikään kuin tunnit täynnä tiettyä tukea, niin sanotaan, että niin, nyt olemme täyttäneet lainkirjan, koska olet saanut 69 tuntia nyt tätä tukea ja olet vasta sitten seuraavan kerran oikeutettu 2 vuoden päästä tähän tukeen, kun tässä on nämä karenssiajat ynnä muut kaikki. Niin onhan tää nyt absurdia, että me leikitään pienten lasten tulevaisuudella näissä. Miten sä, Petri, haluaisit tähän loppuun nyt sanoa, että saisit niinku tiivistää se, että mitä sä haluaisit sanoa niinku päättäjille ja yrityksille, että miten me voitaisiin ihan nyt niinku konkreettisesti muuttaa suhtautumista ylipäänsä näihin asioihin ja viedä näitä asioita ihan konkreettisesti eteenpäin, niin mikä mä lähtisin siitä. Sanoma olisi? Joo, mä sanoisin, että nyt pitäisi ruveta luomaan tämmöisiä moniosaamis-konklaaveja tavallaan, missä sitten on psykologit, psykiatrit, koulu. Tätähän tapahtuu nyt, mutta sillä tavalla, että ne on täysin sitoutumattomia. Ja hakee sitten yksilölle, puhutaan nyt ensiksi yksilötasolla, niin yksilölle sen, just mitä puhuttiin aikaisemmin, ne vahvuudet sieltä lähdetään tukemaan niitä. Toinen juttu on sitten taas se, että millä tavalla niin kuin yhteiskunta voisi tukea tätä, niin on yksinkertaisesti sitä, että tervetuloa katsomaan tuonne Raskaman metallin festareille, millä tavalla festariyleisö pitää huolta yksilöistä, joilla selkeästi on esimerkiksi liikuntavamma. Siellä niin tuntuu niin kuin siltä, että se otetaan luonnollisena osana sitä koko yhteisöä. Se pitäisi olla, ei näistä asioista pitäisi tarvita keskustella enää tänä päivänä. Niin kauan kun me keskustellaan näistä asioista, niin kauan asiat on jossakin määrin niin pahasti vinksalla edelleenkin. Et se paha puoli on se, että kun vaikka kuinka me puhutaan tässä, niin näille asioille ei tapahdu mitään ennen kuin me ihan oikeasti saadaan siihen niin paljon volyymiä taakse sille äänelle. Niin paljon nyt ihmisiä, niin paljon ikään kuin vähän lihasta siihen taakse, että me saadaan muutoksia tonne oikeasti sekä lain puolelle että poliittiseen ymmärrykseen, että sitten taas näille tahoille, jotka päättää näistä asioista. Eli Kela, joka nyt Suomessa sitten rahoittaa kuitenkin kaikki nämä kuntoutukset ja terapiat. Ja silloin tullaan siihen, että Kelalle pitää antaa riittävät resurssit. Juuri näin, kyllä. Tämä ei muuten mene eteenpäin. Niin, ja sitähän on matematiikkahan sitä hauskaa, että matematiikka on pettämätöntä. Se mikä jätetään nyt tällä hetkellä tekemättä, niin se maksaa kyllä tulevaisuudessa enemmän. Että kyllä kannattaisi sijoittaa oikeassa kohtaa nekin varat yksilöön, milloin niillä varoilla on merkitystä. Ja niin kuin tähän haluan vielä sen sanoa, kun kysymys ei todella ole mistään armopalasta tai almusta, vaan siis siitä, yhteiskuntahan siinä säästää. Niin, ja yhteiskunta myöskin hyötyy. Ja yritykset hyötyy. Että kyllä tämä niin kuin asennemuutos Suomeen tarvitaan. Mä haluan kiitos sulle, kiitoksia, Petri, tästä. Ja loppuun sanon katsojille, että jos tämä on sen tyyppistä keskustelua, sen tyyppinen podcasten jakson perusteella, mihin haluat osallistua, niin laita ihmeessä sitä palautetta ja
tuo esille niitä aiheita, jos haluat tulla vieraaksi, niin laita viestiä, niin palaillaan asiaan. Osoite oli siis vaikuttajaverkosta@gmail.com. Kiitos. Kiitoksia.